Hyvää huomenta Inderesin aamukatsauksen lukijat ja kuulijat. Puhutaan tällä videolla analyytikko Sauli Vilenin kanssa Noho Partnersilta. Miltä yhtiön tilanne näyttää nyt viime viikolla tiedotetun rahoitusratkaisun jälkeen? Sauli, aloitetaan viime perjantaista. Yhtiön toimitusjohtaja Aku Wikström kävi haastattelussasi ja te kävitte tuota rahoituspakettia läpi, niin miltä se paketti näyttää nyt analyytikon silmin? Kyllähän se paketti on odotuksia parempi. Mun mielestä se on yllättävänkin, tai se on riittävän iso tähän hetkeen. Se on pelkkää vierasta pääomaa. Se paketin tekeminen ja se venyi niin pitkään, että kyllä ne huolet nousi siinä, että mitä jos siinä onkin oma pääomakomponentti mukana, eli käytännössä puhuttaisiin osakeannista tai erittäin kalliista hybridilainasta, mitkä on osakkeenomistajille tosi haitallisia, niin pelkkä vieraspääoma on erittäin hyvä suoritus tässä tilanteessa. Ja se raha oli yllättävän halpaa. Mun mielestä jos se raha olisi voinut ottaa huomioon, millä hintaa rahaa tällä hetkellä markkinalta saa, niin se olisi ollut mun mielestä, jos voinut hyvin olla paljon korkeampikin se hinta. Eli kokonaisuutena se paketti oli itsessään mun mielestä oikeinkin hyvä ja täytti oikeastaan kaikki sijoittajan toiveet tässä vaiheessa. Tästä ja uusimmassa analyysissä Matiaksen kanssa sanotte tai arvioitte, että Nohon rahoitus riittää nyt syksyyn asti. Tuossa on tulossa uusi rahoitusratkaisu noin kuukauden sisällä, niin mites Noho saattaa järjestellä tämän osalta? Niin siis tämähän on yritystodistusohjelman, tämä 22 miljoonaa, mikä erääntyy tuossa toukokuun aikana. Periaatteessa normaalisti yritystodistusohjelmia rullataan vaan eteenpäin sen ohjelman puitteissa. No nyt yritystodistusmarkkina on toistaiseksi jäissä Suomessa ihan totaalisesti. Vaihtoehto oikeastaan, joko se yritystodistusmarkkina aukeaa jälleen, Suomen Pankki ja Verrihän on molemmat siellä nyt tukemassa, että saa nähdä, jos se aukeaa, niin he rullaa sen kautta, vai sitten he järjestää sen muuta kautta. Siis mun mielestä pointti sijoittajilla on tässä se, että siinä yritystodistusohjelmassa siinä on Nordea takana. Nordea on heidän päärahoittaja, joka antoi tätä uutta lainaa. Jos Nordea haluaisi ajaa Nohon pakottaa ottaa omaa pääomaa tai ajaa velkasaneeraksen tai jotain muuta, Nordea olisi tehnyt sen nyt. Eikä sille, että he antaa sinne lisää rahaa ja sitten hajaa tuossa yritystodistusohjelmassa. Siinähän ei olisi mitään järkeä tehdä noin päin. Eli tietyllä tavalla mun mielestä se riski, että he ei saa uudelleen rahoitettua yritystodistusohjelmaa tai sitä lainaa, niin on huomattavasti täysin uuden rahan hakeminen, mikä heillä oli. Siinä mielessä siis tämä, mutta totta kai tämä nostaa riskiä edelleen niin pitkään kuin se tulee, ja todennäköisesti me joudutaan sitä ratkaisua odottamaan sinne, koska edelleen me joudutaan odottamaan sitä aika pitkälle sinne, koska edelleen yhtiö totta kai oma tavoite on varmasti saada sille yritystodistusohjelmalla se läpi, mikä silloin uusiutus vasta silloin ihan silloin niin kuin toukokuun aikana. Mutta tosiaan niin siis se, että niin kuin sanoin, toi nostaa riskiä, mutta toi mun mielestä on, niin kuin tuohon liittyvä riski on merkittävästi pienempi kuin siihen tähän täysin uuteen rahoituspakettiin. Sitten jos me mietitään tuota muuten rahoitustilannetta tällä hetkellä, niin yhtiöllä on tosiaan kassassa suunnilleen tuon lainan verran rahaa, eli yhtiön kassa oli käytännössä täysin kuiva ennen tätä, mikä ei nyt ollut mitenkään yllättävää. Karkeasti puolet tuosta rahoituspaketista menee käyttöpääomaan. Eli tavaran toimittelee toinen puolikas sitten vähän reilu jää tappioiden kattamiseen. Yhtiön tappiot on tällä hetkellä pikkusen pienemmällä tasolla, siis katsotaan niin kuin paljon kassaverta vuotaa ulos, niin oli pikkusen pienempi, mitä me ajateltiin. Yhtiö on tehnyt hyvää duunia kulujen kanssa. Ja meidän laskujen mukaan niin yhtiö pärjää tuolla syksyyn asti. Eli vaikka nyt Suomessa on tällä hetkellä ravintolat kiinni ainakin tuohon kesäkuun alkuun asti, niin vaikka siihen tulisi pari kuukautta lisää, niin Noho pärjää kyllä sinne. Sitten jos aletaan puhumaan, että ravintola tulisi kiinni pitkälle syksyyn ja pikkujoulukausi on suhattu näin, niin sitten tuo rahoitus ei riitä. Silloin yhtiö joutuu hakemaan sitten lisää pääomaa. Mutta edelleen me pidetään aika epätodennäköisenä, että ravintola olisi noin pitkään, että isot tapahtumat on varmasti pitkään kiinni. Se on ihan selvää, että tänä vuonna ei mitään festareita kesällä järjestää, cateringia ei sinne pidetä. Yökerhot voi pysyä hyvinkin pitkään kiinni. Mutta samaan aikaan ruokaravintolat, on mun mielestä aika selvää, että ruokaravintolat ja tämmöiset tullaan asteittain avaamaan. Se, mikä on tärkeä vielä muistaa vikana pointtina tuohon rahoitukseen, on se, että kun Nohon ravintola tukee, tuo käyttöpääomahan pyörähtää sisään silloin, tai toiseen suuntaan. Eli silloin tavallaan, kun ravintolat aukeaa, niin yhtiölle tulee merkittävästi, se negatiivinen käyttöpääoma alkaa sitä, kun toimii oikeaan suuntaan. Nyt se toimii väärään suuntaan tällä hetkellä. Eli tämä tavallaan, tämä sinänsä silloin helpottaa sitä rahoitustilannetta oleellisesti, kun ravintoloja saadaan auki.
Mutta totta kai sitten samaan aikaan niin pitkään, kun tämä koronauhka roikkuu meidän päällä, mikä tulee kestämään pitkään, niin meillä on jatkuva pelko näistä, että mitä jos tulee uusi lockdown. Sehän olisi noholle ihan, siis se on ihan selvää, että se skenaario pitäisi jotain tiedostaa, että jos sanotaan, että kesällä ravintolat nyt aukeaa, niin kuin perusoletus on, sitten syksyllä virus lähteekin leviä taas hallitsemattomasti ja vedetään uudestaan ravintolat kaikki kiinni, se olisi noholle katastrofi. Ja tämä todennäköisyyttä on täysin mahdoton arvioida nyt, niin kuin tiedetään, mutta tämä on hyvä tiedostaa, että tämmöinen skenaario on myös olemassa. Totta kai me ollaan nähty nyt Aasian maissa, että siellä ollaan jouduttu tekemään uusia lockdowneja käytännössä. Niin kuin tuossa uudessa raportissa kirjoitatte, niin yhtiön kohtalo on aivan lyhyellä aikavälillä ollut täysin omissa käsissä. Pohditaan sitten nohoa tämän kriisin jälkeen. Jossain vaiheessahan tämä tulee loppumaan ja näin, niin millaisiin askelmerkein te ennustatte sen ravintolaliiketoiminnan sitten palaavan sitä entistä uraa kohti? No siis tämä vuoshan on pilalla, siis tänä vuonna yhtiö tekee se isot tappiot johtuen tästä, niin kuin, tästä toisen ja kolmannen kvartaalin heikosta tulostasosta. Tässä siis, jos tulosta katsotaan, niin kyllähän tässä on selvää, että tästä jää arvet noholla ensi vuoteen, mutta sijoittajan on tärkeää tiedostaa realiteetit. Tästä ei ole nopeata paluuta siihen vanhaan, niin sanottuun vanhaan hyvään aikaan. Siis ekanakin siis tämä korona tulee olemaan meidän keskuudessa jonkin aikaa vielä, ja se tekee sen, että kyllähän se rasittaa kuluttajien käyttäytymistä, se on ihan selvä. Kuluttajat voi olla peloissaan, kuluttajat ei välttämättä ihan samalla tavalla mene, se voi johtaa uusiin rajoituksiin. Se johtaa siihen, että ravintoloiden käyttöasteet on matalemmat isossa kuvassa. Sitten toinen on se, että meillä on talouden taantuma. Meillä on parhaassa tapauksessa meillä on taantuma, huonommassa tapauksessa meillä on lama. Ja tämä on niin kuin se, että se on selvää, että kuluttajien ostovoima heikentyy tässä, mikä näkyy ravintolamarkkinassa. Ja sen takia tavallaan niin, siihen, kun lisätään se, että yhtiö on nyt ottanut lisää velkaa, minkä rahahinta kuitenkin nousee, eli tavallaan yhtiön rahoituskulut kasvaa, samaan aikaan veroasteita ei päästä optimoimaan tämmöisessä ympäristössä, niin ei se ensi vuoden, vaikka ensi vuonna ei tule tämmöistä koronan tapaista lockdownia todennäköisesti enää, niin kyllä se ensi vuoden tulos menee osittain, niin menee näiden uusien markkinahaasteiden kanssa kamppaillessa, ja sitten se, että ensi vuosi ei ole paluu huipputulokseen, ensi vuosi siis se meidän ensi vuoden suhteessa 5 viikon takaisin, niin se meidän ensi vuoden osakekohtainen tulosennuste on karkeasti puolittunut. Se on se mittakaava, missä mennään. Ja sitten, no sitten siitä eteenpäin, kun katsotaan sitten, mikä nyt on tosi pitkällä jo, siitä eteenpäin sitten kun mennään, niin kyllähän siellä joskus, onko nohon tuloksentekokyky oleellisesti pitkällä aikavälillä heikentynyt? Toistaiseksi ei niin pitkään kuin jos Suomen talous selviää tästä taantumalla eikä lamalla käytännössä. Jos tullaan lama, niin silloin oleellinen vaikutus nohon tuloksentekokykyä. Ja jos noho joutuu uusiin rahoitusratkaisuihin, eli hakee omaa pääomaa, niin silloin totta kai merkittävä vaikutus niin osakekohtaiseen tuloksentekokykyyn. Mutta toistaiseksi niin se on siirtynyt merkittävästi pidemmälle, mutta siinä ei ole mitään dramaattista muutosta tapahtunut siinä tuloksentekokyvyssä kuitenkaan. Mm. Jos tosiaan kaksi parametriä, eli Suomen talous tai toi rahoituskuvio ei oleellisesti muutu nykyisestä. Viime vuonna noho tosiaan sai tehtyä sitä tulosta niin kuin yhtiö oli luvannut ja nämä tulevat vuodet, ne askelmerkit oli, että nyt sitten niin kuin deliverataan sitä tulosta. Mutta nyt tämä case on niin kuin täysin muuttunut sinällään, että niin kuin tämä pesä on niin kuin ikään kuin uudestaan laitettu sotkuseksi ja nohon pitää se saada selvitettyyn. Niin kysytään näin, että miten teidän käsitys yhtiön käyvästä arvosta on muuttunut? Onhan se selvää, että nohon käypä arvo on laskenut tässä. Siis ekanakin yhtiö tekee tänä vuonna tappiota, mikä niin kuin syö sitä omaa pääomaa, ja minkä ne tappiot pitää maksaa takaisin, ne velat pitää maksaa takaisin, eli se on yksi tekijä. Toinen on se, että tämä lähivuosien talousnäkymä on heikentynyt, mikä heikentää, niin kuin heikentynyt merkittävästi, ja sillä on vaikutus nohon tuloksentekokykyyn, totta kai. Eli ennusteet on laskenut sen myötä, eli nohon tulevien kassavirtojen määrä on laskenut. Ja kolmantena on se, että osakkuusyhtiö Easy, mikä on itse asiassa ihan merkittäväkin omistus noholle, niin Easyn käypä arvo on myös laskenut näistä samoista, niin tästä oikeastaan hyvin samoista tekijöistä johtuen. Eli kyllä sen käypä arvo on tullut alas. Ja kysymys, kuinka paljon se käypä arvo laskee, no se riippuu hyvin pitkälti siitä edelleen Suomen taloudesta. Jos me selvitään tästä se rajallisin rakenteellisin vaurioin, eli selvitään tästä niin pitkittyneellä taantumalla vaikka, niin se, silloin se vaikutus käypään arvoon jää,
jää rajallisemmaksi. Mutta jos me tästä ajaudutaan syvään lamaan, tämä peikko tästä 90-luvun laman uusinnasta ilman pankkikriisiä toki, niin siinä tilanteessa käypä arvon isku on merkittävä, koska silloin Noho tekee useita vuosia keskinkertaista tulosta, koska yksinkertaisesti se kysyntä on niin heikko, kun meillä on raju työttömyys ja näin. Niin on siinä, siis on totta kai käypä arvon laskenut, se on selvä. Sehän mikä on, niin osakehan on alle sen käyvän arvon käytännössä. Jopa sen, me ollaan hahmoteltu, että Nohon käypä arvon range on tällä hetkellä semmoinen 6-9 euroa. Aikaisemmin puhuttiin, että se on selvästi päälle 10 euroa. Se alalaita heistää sitä lamaskenaariota, ylälaita 9 euroa on semmoista niin kuin taantumaskenaariota. Kurssihan on alle sen. Se on ihan loogista, että se on alle sen, koska nämä rahoitusriskit on niin korkeilla edelleen. Näistä ei ole päästy eroon vieläkään. Ensin tuo yrkkäri pitää hoitaa, sitten pitää nähdä, että ravintolat aukeaa, nämä molemmat asiat, mitkä ei yhtiö omissa käsissä, niin kuin sanoit. Ja sitten tavallaan se pelko mahdollista uusista lockdowneista tai muista vielä. Sitten kun nämä asiat siivoutuu tästä, me nähdään, minkälaiseen huomiseen me Suomen taloudessa herätään, niin sitten me pystytään tarkemmin määrittämään, mikä se käypä arvo on. Mutta tavallaan se, että jos näistä kaikista asioista selvitään kuivin jaloin, se laskee osakkeen riskitasoa, niin osakkeessa on selkeää nousuvaraa. Sitten jossain vaiheessa, kun taantuma helpottaa, yhtiö pääsee sen ns. Normaalimpaan tuloksentekokykyyn, niin onhan osake tosi halpa siihen nähden. Mutta sen vastapainoksi sulla on tosi isot riskit. Se on ihan selvä. Jos edelleen mä korostan sitä, että siis käytännössä seuraava rahoitusratkaisu Noholla, jos hommat menee väärään suuntaan, on oman pääoman hakeminen. Silloin puhutaan isosta diluutiosta. Tämä on sen takia ihan aidosti, ihan järkevääkin, että kurssi hinnoitellaan alle käyvän arvon toistaiseksi. Korkeat riskit, korkea pitkän aikavälin upside. Tuottoriskipotentiaali ei ole tämän puolella tällä. Se on neutraali. Osake on hinnoiteltu mun mielestä aika, markkina on aika fiksusti hinnoitellut sen tällä hetkellä. Markkina on tällä hetkellä ihan oikeassa tuossa. Siinä ei sinänsä tuottoriski on neutraali. Kiitos hei Sauli näistä kommenteista. Lopetetaan tähän. Tässä vaiheessa toivotellaan kaikille Inderesin kuulijoille hyvää viikon alkua. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja. Moi moi. Moi.